Moi. Mä nyt kerron tää asia suoraan. Mun päin näin. Fuck. Voi laittaa vähän valoa. Ai mun päähän pystyy. Kaikki valot. No niin, heti rupes näkymään. Niin siinä jos tärkeitä asioita. Kanava vaihtuu. Ehkä Number ja ehkä Jere-poika 564. Ehkä. Osaatte sitten hakea seuraavalla kerralla, mutta ei mulla siinä se eka etuskallussarja oli tän kanavan vika. Päin ei vieläkään. Fuck it siellä. Noniin. Sinänsä vähän surettava, kun tällä kanavillakin oli omat hyvät puolensa. No, ei mulla mitään muuta. Se olisi moikka tällä kertaa. Ai niin joo. Muistakaa käydä sitten kattoo Numberin ja Jere-poika 565 Numberin ja tuon Jere-pojan 567 seikkailut. Ei mitään. Ne kyllä sillä kanavalla, kun se tulee. Moikka!